No niin, nyt päästään vihdoinkin aloittamaan. Ihan alkuun, niin anteeksi, tuolla 7-8 minuuttia myöhässä, mutta ilmeisesti kellään ei semmoista tulipalokiirettä ollut, että tämmöinen pikkasen myöhästynyt starttikin ihan ok. Mutta arvoisat tiedotusvälineen edustajat ja hyvät nettikatselijat, tervetuloa tähän FC TPS Turku Oy:n ja OMU IFK:n yhteiseen tiedotustilaisuuteen. Meillä on tänään uutisena tai valmennusuutisia, eli Stefan Strömborg, joka istuu tuossa joukon keskellä, niin on seuraavat 2 vuotta vähintään, niin OMU IFK:n päävalmentaja, Turun palloseura, Veikkausliigajoukkueen kakkosvalmentaja Stefu. Tervetuloa takaisin tänne Turkuun. Kiitos. Ja täällä paikan päällä lisäksi OMU IFK:sta joukkueenjohtaja Kari Bäcklund, tervetuloa. Kiitos. Ja puheenjohtaja Marko Juuas, tervetuloa. Kiitos. Ja TPS:stä toimitusjohtaja Juha Reini, tervetuloa. Kiitos. Mä teen semmoisen lyhyen yhteenvedon alustuksen Stefun taustoista ja miten taas ympyrä on sulkeutunut, kun hän on tänne Turkuun takaisin tullut. Ja sen jälkeen mä annan puheenvuorot sekä TPS että OMU IFK:n edustajille, Marko Juokselle ja Juha Reinille. Stefu on pelaajauralla itse asiassa pelannut molemmissa seuroissa, sekä OMU IFK:ssa, TPS:ssä ja Tepsissä, niin 94, 20 peliä, 1 maali ja Suomen Cupin voitto. Ja Stefu on kotoisin Paraisilta, ja jos tämä pelaajauraa ajattelee, niin hän pelasi myöskin Veikkausliigaan muutaman matsin verran tuolla FC Interissä. Lisäksi pelannut tietysti Paraisilla ja Maarianhaminassa. Stefu on tepsiläisille tuttu ennen kaikkea kausilta 2007 ja 2009, kun hän toimi joukkueen fysiona. Sitä ennen Suomen Palloliiton palveluksessa eri nuorten maajoukkueiden kanssa. Ja sitten tämä valmennuspuoli. 2 viimeistä kautta IFK Maarianhaminin Pekka Lyyski tukena siellä toisena valmentajana. Ilmeisesti myöskin fysiohommat hoitu siinä samassa. Eli tässä niin kuin pähkinänkuoressa Stefun ura Ahvenanmaata, Paraista, Turkua. Ja hienoa saada Stefu takaisin tänne Varsinais-Suomeen. Mä voisin tässä vaiheessa antaa puheenvuoron puheenjohtaja Marko Juokselle, joka vähän taustottaa tätä kokonaisprosessia. Sen jälkeen Juha Reini kertoo samoista asioista TPS-näkökulmasta. Eli Marko Juos, ole hyvä. Joo, kiitos. Tack. Först så vill jag välkomna er på svenska också till den här tillställningen och börja med att säga att vi är ytterst glada att vi får Stefan som tränare till en verksamhet som vi håller på att utveckla. OMU IFK är i stark utveckling för tillfället och det här är ett steg för oss att utveckla vidare unga talangfulla spelare i hela OMU, men också OMU IFK:s egna spelare i framtiden. Eli kiitän tilaisuudesta tulla tänne puhumaan ja tahdon ottaa esille OMU IFK:n hyvän kehitysasteen tällä hetkellä. Meillä on toiminta kehittynyt muutaman vuoden sisällä todella paljon ja Stefan on otettu tähän toimintaan mukaan ihan sen vuoksi, että me saadaan hyvä mahdollisuus valmentaa nuoria kehittyviä pelaajia koko Turussa, mutta myös OMU IFK:n omia junioreita pidemmän päälle edustusjoukkueen piiriin. Kiitoksia. Kiitos Marko. Mä annan puheenvuoron seuraavaksi toimitusjohtaja Juha Reinille, joka kertoo taas Turun palloseuran näkökulmasta tätä tiivistyvää yhteistyötä. Ole hyvä. Joo, eli omastakin puolesta tervetuloa kaikille ja ennen kaikkea Stefulle. Tervetuloa, voisiko sanoa näin, että hyvään organisaatioon, mihin liittyy tietenkin omalta osalta myös OMU. Ja se, että paljon puhutaan siitä, että pitää saada oman kylän poikia takaisin toimintaan ja mahdollisimman laadukkaita ammattilaisia, niin Stefu on hyvä esimerkki siitä, että se ei päde pelkästään urheilullisella puolella, vaan myös siellä valmennuksella puolella. Ja mä oon erittäin iloinen siitä, että me saatiin houkuteltua Stefu yhdessä OMU:n kanssa tänne, että ilman OMU:n apua, niin tämä tuskin olisi tullut onnistumaan.
ja on ennen kaikkea merkki siitä, että seuraavalla välillä yhteistyö sen kun tiivistyy tästäkin eteenpäin. Ja Steffu varmasti on tässä vuosien varrella oppinut uusia asioita sekä valmennuksellisesti että muutenkin ollut hyvässä opissa Maarianhaminassa. Ja me todella niin kuin toivotetaan koko organisaatio, TPS-organisaatio, Steffu tervetulleeksi. Ja se on kuitenkin yksi semmoisia asioita, mitä tällä taloudellisella ajalla meillä ei lähdetä leikkaamaan TPS, eli valmennuksen osuutta, että me nähdään, että meillä tulee hirveän nuori joukko ensi vuonna, niin valmennuksen pitää satsata entistä enemmän ja nähdään niin kuin Steffu siinä suurena osana ja toki työ samalla myös suuren vastuun sitten niin kuin nuorten pelaajan kouluttamisessa. Mutta yhtä lailla niin ollaan erittäin iloisia, että Obun kanssa pystytään tämmöinen yhteinen projekti viemään läpi tai saamaan edes liikkeelle ja se on tietenkin sitten hyvä osoitus siitä, että tässä kaupungissa pystytään tehdä monella kannalla yhteistyötä. Tervetuloa, Steffu. Kiitos. Annetaan varmaan tämän jälkeen puheenvuoro Steffulle itselleen. Eli tuleva varmaan tällä hetkellä hyvä. Kerro seuraavasta 2 vuodesta, mitä odotat? No, ensin täytyy kiittää TPS ja OBIF, että mä saan istua täällä. Että mulle tää on tosi iso juttu. Täällä on kuitenkin 2 isoa, jopa legendaarista seuraa, kenellä mä saan niin kuin työtä tehdä. Ja mä oon kuitenkin pitkän linjan jalkapalloihminen tehnyt, pelannut ja valmentanut ja ollut fysiohommissa. Ja ynnä muuta, niin onhan nämä 2 isoa juttua yhdessä. Se on mulle niin kuin mega juttu posta tämä homma ja tehdä, jatkaa sitä valmennustyötä, mitä mä oon päätoimisesti tehnyt. IFK:ssa viimeiset 2 vuotta ja aion tehdä parhaani ja olla rehellinen ja aito mun duunissa joka päivä ja mä uskon, että se riittää mulle ja mä uskon, että se riittää myös TPS:lle ja Åbo IFK:lle ja senkin voi sanoa nyt, että on IFK Mariehamnissa tietenkin pitkiä päiviä sielläkin ja on valmis tekemään nytkin pitkiä päiviä, mutta sen mä ainakin tiedän, mä pääsen kotiin paraisille yöksi työpäivän jälkeen, mitä mä en ehkä aina sitten Mariehamnissa päässyt. Kiitos. Kiitos Teppo. Ihan semmoinen kysymys vielä, sä sanoit, että tää oli erittäin hyvä aika, että sä sait vastuuvalmentajan pestin, eli kerro vähän tuosta koulutuksesta, sulla on ilmeisesti UEFA:n A-lisenssi, niin viittavalle valmis. No joo, ja voi sanoa sillä, että näissä fysio-hommissa mä oon ollut hyvin lähellä valmennusta aina. Mulla on ollut todella päteviä valmentajia mun kanssa siinä samassa huoneessa. Mä oon oppinut niiltä. Mä oon varmaan opettanut jotain myös heille. Nyt vaan pikkuhiljaa on nämä valmennusasiat kiinnostanut enemmän. Olen miettinyt enemmän niitä ja olen myös kouluttanut itteni. Ja nyt sit olisi tarkoitus saada ne viimeiset paperit siihen UEFA ja VATTiin sisään, että saada ne se lisenssi ulos sieltä. Niin sillä tämä sopii erinomaisesti tähän mun valmennusportaaseen. Mä pääsen, mun mielestä aika on mulle erinomaisen hyvä ja mä uskon se myös Åbo IFK:lle ja TPS:lle. Kiitos Teppu ja sitten kysymysten aika, olkaa hyvä. Miten nämä asiat muuten priorisoidaan, jos tulee päällekkäisyyksiä Tepsin ja Åbon pelien välillä, niin kunnassa saa paikalla? No kyllä lähtökohtaisesti se, että TPS:n pelit menee edelleen ja sitten rakennetaan se Åbo IFK:n valmennustiimi sen mukaiseksi, että se toiminta pysyy siinäkin laadukkana. Mutta mitä mä nyt oon katsonut pikkasen tätä lähihistorian ja niitä päällekkäisyyksiä kovin paljon tulee. Tulee toki pitkiä työpäiviä, siihen mä oon varautunut. Sopimus ihan siis pelkästään valmentajasopimus vai kuuluuko tähän mahdollisesti jotain fysiojuttuja, mikä on niin kuin sun
toinen tämmöinen ammattiosaamisalue? Ei, kyllä tämä on niin kuin valmentajasopimus ennen kaikkea. Ja sitä ei voi kiistää, että fysioterapeutin ammatista ja voi olla tässäkin pikkasen hyöty valmennuksessa ja valmentamisessa. Silloin mä käytän tietysti nekin avut, mutta valmentajasopimus. Kiitos. Onko se selvää, kuka toimii OFK toisena valmentajana? No sanotaan, jos minä vastaan, niin ehkä mun ei pitäisi vastata, mutta se on varmaan työn alla ja Markolla ehkä jotain lisättävä siihen. Joo, OFK on kakkosvalmentajan yhä edelleen työn alla, eli sinne tulee valmennustiimi tietenkin Stefun avuksi, mutta nimi ei ole vielä paperissa. Viimeistä kohdalla, onko täysin valmennuspaketti nyt valmis? No päävalmentajan osalta on, kakkosvalmentajan osalta on. Toki koko ajan niin kuin haetaan mahdollisuuksia vahvistaa sitä, mutta näillä tiedolla, mitä tällä hetkellä, niin kyllä me aika hyvässä tilanteessa ollaan, että meillä on kaksi valmentajaa, jotka varmasti täydentää hyvin pitkälti toisensa, kaksi valmentajaa, joilla on omat mielipiteet, ja mä oon erittäin iloinen siitä, että Stefu on tuommoinen kohtuullisen sanavalmis mies, ja on niin kuin valmis vähän niin kuin puolustamaan omaa reviiriä, että se on ihan sama kuin joukkueessa, myös valmennusjohdossa on hyvä olla semmoista, että osataan vääntää vähän toisiaan eri suuntaan, ja päävalmentaja sitten toki ottaa päävastuun sitten niistä omista päätöksistään, ja me ei sinne joo-joo-miehiä haluta, että me halutaan sinne miehiä, joka on osa perustella omia juttuja, ja mulla on semmoinen käsitys Stefusta, että hän nimenomaan on semmoinen, ja se tekee tuosta valmennustiimistä erittäin mielenkiintoista. Kiitos. Muita kysymyksiä vielä? Jos ei tässä julkisesti tule muuta, niin mä uskon, että tämä kolmikko on tässä valmiina, niin myöskin henkilökohtaisia haastatteluja, joita varmaan ainakin jotkut haluaa. Mä päätän tämän virallisen osuuden tähän ja kiitän omasta puolestani kaikkia läsnäolijoita ja tietenkin Juha Reini ja Steffa Strömbori ja Marko Juosia. Elikkä sana on vapaa, olkaa hyvä.